edelleen meikkipostaus, mä en tiedä mitä sä kuvaat. Ei kun nyt ollaan vaan. Hei, tää on aika hyvä. Sä vaihtaa käsien paikkaa. Puhutaanko sitten yöllä kännyköllä? Jani kiersi mua. Ai joku kellekään. Mun ei kuulemma saa lähettää sille yöllä sellaista viestiä kuin spruut. Onko se joskus lähettänyt? Mutta mä lupasin, että mä lähettäisin, mutta mä en saa. Miksi? No se on semmonen juttu, mistä ei puhuta junassa. Okei. Jokainen lapsi. Joo. Joo. Vai eikö saa olla? Mä luulen, että se pitää tehdä jossain muualla kuin junassa. No voisit